No mutta hyvää iltaa täältä Varosen Kokkisota elokuvaillasta. Meillä on tämä tämmönen kulinarinen herkku mikropizza ala snackikakka. Meillä on tässä kinkkuananas-pizza ja me kolistelemme sen näillä Atrien kevyt snackinakeilla. Nämä on hyvin erikisiä, koska nämä ovat hyvin kevyitä, nämä vähän rasvasia ja menevät suuhun niinku humpsis vaan. Että ei tunnu missään, näitä voi ripotella oikein mukavasti tähän näin. Monta nakkia voi, ei yksi riitä, ei mihinkään riitä. Riikosen Jussukin voi sinne olla sinne ihan aivan hiljaa kaljun pää sinne, että ei tarvi nauraa yhtään minulle, eikä Tikas mukaan saa nauraa yhtään. Ja Ode ja Reimakin voi ihan ryöpytä rauhansa, että kun tää nakkipizzassa on semmonen sana kuin nykyään Suomessa, että joka miehen nakkipizza, että ei perana. Tähän väliin voisin kertoa semmoista, Riikonen on kyllä semmoinen lehmänsikiö nykyään, kun ei vielä paha Jussi, mutta no hiukset tai mitkä hiukset oli, mutta päänahka, niin se on aika sikiön näköinen, mutta joo, nyt on se nakkipizza, siinä on kynttilät töröttää niin kuin melkein synttärikakuussa. Nyt pannaan kynttiläkakku mikroon ja Harri Syrjäkki, kun mikä vittu se on se Harri mikrojätkä, se saatana kokki, niin Jyrki Sukula, oi vittu, nyt on nakit pitkin mikron pilluja, vaginanakkia ja semmoista, että pannaan nakit pizzan päällä ja sen jälkeen semmoinen optimaalinen aika tuo, missä puhelin pois elää mikropissa, niin optimaalinen aika on 10 minuuttia ja 15 sekuntia. Tossa niin, kun tarttia painata, niin se on sillä jäntti sitten näin, niin kuin, että ei tarvitse kysellä muuten kuin, että pizzeria, fiesta tai Varosen kebabbi, että sieltä löytyy. Tulinen vai mieto, niin se on se tavallinen.